nyt minun pitäisi saada tämä pieni kuutio linjaan tämän suuremman kanssa niin, että tämä kulmapiste on tämän kulmapisteen vieressä. Laitan snap-tuulin päällä. Minulla on pisteet valittuna referensseiksi. Tässä voisi käyttää pintaa tai ääriviivoja. Vasemmalla klikkauksella siirrän 3D-kursorin tämän pienemmän kuution kulmaan. Valitsen sen. Painan G:tä, jotta saan siirrettyä. Ja siirrän hiirinuolen tämän suuremman kuution kulmapisteeseen. Ja tämä pienempi lukittuu ja on aivan linjassa tämän isomman kuution kanssa.